Näin päättyy tiistain ilta tänään. 3 pistettä lähtee kohti Mikkeliä. Jukurien matkassa loppulukumat 2-5. Aleksi Heimosalmi toit joukkueen mukaan peliin. 2-2-3 kavennus, mutta Jukureita välitön kuitti siihen. Onnittelut maalista, vaikka se laihe lohtu onkin. Aleksi, kommentit matsista. Kiitos. Ja kyllä tiukka matsi, että toi Jukurit pystyi käyttämään hyvin ne paikat, mitä sai. Ja me ei ihan pystytty vastaa siihen, että ei saatu tarpeeksi maalipaikoista maaleja ja nyt se meni näin. Siitä ei ollut kiinni, etteikö paikkoja olisi ollut. Ässät oli erittäin hyvin mukana pelissä ja paikkoja niitä oli kyllä useammallakin pelaajalla. Juuri näin, että oli. Meillä oli ne paikat, mutta ei saatu tarpeeksi tehtyä niistä. Että toi, ei muuta kuin katse perjantai. Silloin Tappara vastassa Kari Makkosen juhlailta. Aleksi Heimosalmi, kiitoksia tässä vaiheessa ja jatketaan perjantaina. Kiitos.